Tällä videolla kerron opiskelutulkkauksesta. Tässä on Milla. Millalla on puhevamma. Milla kertoo asioista kuvien avulla. Hänellä on oma kuvakansio. Millalla on Kelan myöntämä tulkkauspalvelupäätös. Se tarkoittaa, että Milla saa käyttää tulkkauspalvelua esimerkiksi opiskeluun. Milla pääsi opiskelemaan koulutukseen, joka valmentaa työhön ja itsenäiseen elämään. Nyt hän voi hakea Kelalta opiskelutulkkausta. Kela myöntää opiskelutulkin kaikkiin opintoihin, jotka ovat peruskoulun jälkeen. Seuraavaksi kerron, miten Milla voi hakea opiskelutulkkausta. Milla täyttää äitinsä avulla lomakkeen, jolla hän hakee opiskelutulkkausta. Tämän lomakkeen voi täyttää Kelan toimistolla. Lomakkeen voi myös täyttää internetissä Kelan sivuilla. Kun Milla on saanut opiskelutulkkauspäätöksen, hän tilaa opiskelutulkin Kelasta. Milla tekee tilauksen sähköpostilla yhdessä äitinsä kanssa. Tilauksen voi tehdä myös esimerkiksi tekstiviestillä tai soittamalla. Kela ilmoittaa Millalle heti, kun tulkki on löytynyt. Tässä on Millan opiskelutulkki Anna. Anna on puhevammaisten tulkki. Hän tulkkaa muille, mitä Milla kertoo kuvilla. Tässä Anna kertoo Millan opettajalle ja opiskelukavereille tulkin työstä ja roolista. Anna kertoo, että hänen tehtävänsä on vain tulkata, eikä avustaa. Tässä Anna tulkkaa opettajalle, mitä Milla kertoo kuvilla. Joskus Millasta on vaikeaa ymmärtää pitkiä lauseita. Tulkin tehtävä on myös selittää muiden lauseet Millalle selkokielellä tai kuvilla. Tulkki huolehtii, että Millan kuvakansio on aina esillä. Tulkki ottaa kansion repusta, koska Milla ei pysty itse ottamaan kansiota esille. Milla voi osallistua keskusteluihin, kuten muutkin, kun kansio on esillä. Anna tulkki valmistautuu ajoissa ja huolella tulkkaukseen. Hän esimerkiksi pyytää Millan opettajalta opetusmateriaalia etukäteen nähtäväksi. Hän pyytää opettajaa myös kertomaan seuraavan oppitunnin sisällön etukäteen. Välitunnilla Milla juttelee opiskelukavereiden kanssa. Milla ja Anna tulkki ovat sopineet yhdessä,
että Anna voi tulkata myös välitunneilla. Tulkki voi tulkata myös esimerkiksi kokeissa ja terveydenhoitajalla. Koska Millalla on liikuntavamma, hänellä on henkilökohtainen avustaja. Avustaja tekee kaikki hoitotoimenpiteet, eli esimerkiksi korjaa Millan asentoa pyörätuolissa ja syöttää häntä. Tulkin tehtävä on toimia Millan kommunikoinnin tukena. Opettaja ja tulkki tekevät yhteistyötä. Tulkki voi esimerkiksi kertoa, että opettajan ääni kuului hyvin, joten sitä oli helppo tulkata. Tulkki ei arvostele opettajan työtä, vaan on paikalla tulkkauksen vuoksi. Milla on iloinen, että hänellä on opiskelutulkki. Nyt hän pystyy osallistumaan opiskeluun ja keskusteluihin samalla tavalla kuin muutkin opiskelijat. Milla on saanut uusia kavereita, koska hän lähti opiskelemaan. Opiskelu auttaa Millaa itsenäistymisessä. Opiskelutulkkaus yhdenvertaistaa.